On a mission, a sacred hunt, they seek thrills, bring new ideas to life. Moi. Tunnetteko te jostain? Siis kyllähän me... Joo. Meillä oli aikoinaan semmonen breakdance-ryhmä. B Street Boys. Huikeeta aikaa ja freskit muuvit. Moi. Moi. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Ainoa turva. Äiti ja isä. Moikka, Salvador. Ole vahvasti näkyvä. Nyt on aika. Siis minkä aika? Nyt, laita ne pois. Laita pois. Hei, voit sä vähän relaa? Tää on meidän vika-ilta. No voitko lopettaa ton meidän vika-iltajutun? Kuulostaa ihan sille, kun me otais myös meidän omiin hautajaisiin. Tää nyt on meidän vika-ilta kuitenkin. Eikö se voi olla jotenkin spessu? Ihan sama. Mä otan vaan puolikkaa. Jossa. Eikin. Samuli. Vaan teidän takia. Ainakin meillä. Noniin, hei, nyt löytyy. Ai se kirkko. Joo. Sam. Se kirkko on tossa. No eiks me nyt Kävellään. Ei hyvin huomata. Hyvin huomata. Oot sä tosi?